vieraslauma! Pois meidän reviiriltä! Ei hätää, pysytään yhdessä. Kaikki lähelle. Beauty, Beauty, missä olet? Keskelle. No niin, Beauty on siinä. No niin. Tammat, jotka ovat kantavana, käykää Beautyn ympärillä. Beautyn ympärillä. Ei, Queen. Hei, Beautyn ympärille. No niin, sitten kaikki muut siihen ympärille, niin että kaikilla on turpa kohti tuota kalliota. Ei, ei varsovilla tammoilla, vain niillä, jotka voivat taistella. Darth Vader, ei sinne, toisinpäin! Toisinpäin, Darth Vader! Katsokaa nyt heitä, mitä typeriä kesyhevosia. Tuotako he kutsuvat laumaksi? No, jos he eivät antaudu noin helpolla, sitten lähdemme taistelemaan. Flash, kierrä alas oman joukkosi kanssa vuoren toiselta puolen. Stormi, sinä pysyt tässä kanssani. No niin, toimintaa, toimintaa. Järjestäytykää niin, että tammat ja Beauty ovat koko ajan suojattuina. Noin, hyvä. Täydellistä. No niin, puolustakaa koko ajan kantavana olevia tammoja ja Beautyä. Meillä ei ole varaa menettää ketään. Hei, noin tästä. Eikö tulla ollut äsken vähän enemmän hevosia? Oli kyllä, Misti. Niin olikin. Missä ne? Täällä, höntit! Okei, kääntykää ympäri, kaikki, kääntykää ympäri! Pysykää muodostelmassa, kääntykää ympäri! Ei noin, hei, tyypit! Hei, noin, te olette rivissä! No, se on hyvä. Olkaa noin. Keitä olette? Nimi on Flash, ja minä olen tuon tamman sotilaskomentaja. Ja te olette meidän alueella. Aiotteko häipyä täältä nyt? Vai taistellen? Eikö teidän alueenne ollut jo siellä Arolla? Tai siis, Dustinäki ja johtaja Arine siellä. Ja olette siis ollut meidän alueella jo pidemmän aikaa. Mielenkiintoista. No, olette edelleen, joten aiotteko lähteä nyt vai taistellen? Hei, kuulkaa. Tämä on ainoa paikka, jossa riittää vettä. Emmekö voisi jakaa sitä? Emme. Tämä on meidän aluetta, joten lähdettekö taistellen vai vapaaehtoisesti? Meillä ei ole varaa menettää hevosia. Lähdemme. Mutta tiedättekö, missä on vettä? Vaikka tietäisimme, niin emme teille kertoisi. No niin, alkaa vetää. Saman tien. No niin, selvän teki. Lähdetään liikkeelle samassa järjestyksessä kuin tultiin tänne. Eli lähdetään vaikka tuonne päin. No niin, tulkaa, lähdetään kävelemään. Kävellään vain. Mitä nyt? Minusta tuntuu, että varsani syntyy. Ei voi olla totta. Pääsetkö liikkumaan? En voi. Varsani on tulossa. Kas niin, sitä yritetään juonitella vai? No, tästä ette selviä. Taistelumuodostelmaan. Hei, kuule, typykkää, mikä sinun nimesi olikaan. Eikö tästä voisi keskustella? Tammallamme syntyy varsa, joten emme me voi lähteä. Ja tästähän ei keskustella. Mikäli ette lähde, sitten taistelette. Selvän teki. Me taistelemme. Selvä on. No niin, Beauty. Misti, Dusty, te kaikki vahditte Sandyä, kun hän varsoo. Ja me muut taistelemme. Brenda, olet todella nuori. 1,5 vuotta. Haluatko taistella? No, jos se auttaa laumaamme, niin haluan. Selvä on. No niin, asettukaa paikoillenne ja olkaa valmiita. Okei, Chevrolette eteen. Darth Vader. William, hänen molemmille puolilleen. Rocky Road, Queen, Brenda, te muodostatte viimeisen linjan. Ja minä olen kaikkialla.
täydellistä. Pitäkää asemat. Pitäkää ne. Pitäkää. Pitäkää. Haija! Taisteluun! Kas niin. Tässähän meillä on sopiva kohde, josta aloittaa. Haija! Kas vain. Kesyhevoseksi sinulla on kovat liikkeet. Kyllä. Olen GP-tason kouluratsu. Haija! Vai kouluratsu? No, pitäisiköhän sinun takaisin kaksijalkaisten luokse, niin että voisit voittaa mitalla ja päivät pitkät. Taistella, et nimittäin osaa. Jaa! Kas niin, osaako pikkutyttö tanssia? Ha! Odotas vaan. Nouse ylös! Äkkiä, Brenda, ennen kuin se nousee! Kiitos, Rocky. Mennään. Mennään auttamaan Williamia. Hän taistelee tuon ison kanssa. Kas niin, pikkuinen. Kuka sinua nyt auttaa? Katso, näytöstä on pulassa. Autetaan häntä. Minä autan häntä. Minäpä autan häntä. Vaikuttava lauma sinulla. Saatan ehkä säästää heistä pari. Mikäli he ovat sen arvoisia. Nuo kaksi arabitammaa ainakin vaikuttivat hyvin mukavilta. Heistä tulee hienoja jäseniä laumaani. Ja! Kehtaatkin sanoa minun taumojani mukaviksi. Voi ei, tuo on ihan lähellä. Mutta näitä pitää auttaa. Pitää auttaa. Senkin iso paha. Tästä kaviota senkin iso paha ryökäle. Mene takaisin emosi luokse. Alahan painella. En kehtaa tuhlata voimavaroja taistellakseni kanssasi. Hyvin tehty, Beauty. Eikö ollutkin? Minä olin paras. Jee! Yeah. Miten voit, Sandy? Taistelkaa vähän. Joko? Yritetään. No niin, alahan painella muualle täältä. Jatketaan taistelua tuonnempana. Tule, nouse ylös senkin köntys. Hei kulta, oi sinä olet kunnossa. Nouse vain ylös, niin pääsemme pois täältä. Voi jaksatkohan sinä kävellä yhtään. Nouse vain, kulta. Nightdust, varsa on syntynyt! Nightdust! Kuule, me peräännymme meidän laumamme. Me lähdemme täältä. Enpä usko, että lähdette kesken taistelun. Mut siis johtajatamasi sanoi, että saamme lähteä vapaaehtoisesti, jos haluamme. Ja me haluamme. Myönnän sen, että tulemme häviämään. Ja myönnän myös, että olemme surkea, kesyhevosista koostuva lauma. Ja aiomme nyt lähteä. Päästätkö meidät? Häipykää silmistäni senkin raukat. Ja hän ei muuten ole varatammani. Olkoon. Kiitos. Lauma, perääntykää! Lähdetään! Nightdust, hei, kauanko meidän pitää jatkaa? Niin kauan, että ollaan poissa toisen lauman reviiriltä. Enkä tiedä, kuinka kauan siihen menee. Nightdust, ihan tosi. Minuakin väsyttää jo. Eikö voitaisi pysähtyä johonkin? Misti kulta, emme voi pysähtyä vielä. Meidän täytyy päästä pois tämän lauman reviiriltä, sillä en ainakaan aio jäädä tänne tappelemaan.
No, jos meidän täytyy päästä pois täältä, niin sitten minä ainakin olen valmis jatkamaan matkaa, kunnes me olemme pois täältä. Minäkin olen valmis jatkamaan matkaa. Minusta meidän pitäisi jo pysähtyä. Olemme kävelleet todella kauan. Varsalle ei varmasti tee hyvää kävellä näin pitkään. Se on totta. Tarvitsemme pian tauon. Voimmeko pysähtyä? Hyvä on. Pysähdytään tähän hetkeksi, syödään ja sitten jatketaan matkaa. Hetki vain. Missä Beauty on? Täällä on ihan liikaa kasveja. Kävely on tosi rankkaa. Hei. Kuulkaa, nyt minulle riitti. Noittas voi tehdä.